Seuraavassa harjoituksessa me halutaan tehdä piirustus tämän näköiselle osalle. Ja lähdetään suoraan tekemään sitä tähän sketsiin. Eli mä en enää käy niitä vaiheita läpi, millä me ollaan päässyt tähän tilanteeseen, vaan ne löytyy aikaisemmista videoista. Nopein työkalu tämän piirustuksen tekoon varmastikin olisi tämä profile, mutta käytetään tässä meidän harjoituksessa näitä muita työkaluja, koska joissakin tapauksissa nämä muut työkalut soveltuu paremmin meidän käyttötarkoitukseen. Aloitetaan tämä meidän piirros tällä line-työkalulla. Kaksoisklikataan sitä, jotta se pysyy meidän käytössä niin kauan kunnes me halutaan. Ja lähdetään piirtämään tätä meidän piirustusta ja koitetaan taas pitää tämä meidän oriko mahdollisimman keskellä tätä meidän piirrosta, jotta tulevaisuudessa sitten meidän mitoitustyö on paljon nopeampaa. Kerätään vähän tilaa ja valitaan sitten täältä alhaalta tämmöinen zoomaustyökalu. On pari klikkiä, noin. Eli line on yksinkertaisimmillaan lyhin reitti 2 pisteen välillä, eli käytännössä meidän pitää valita viivalle lähtö- ja lopetuspiste. Joten lähdetään piirtämään meidän piirrosta koordinaatista -50 ja -30. Klikataan vasemmalla ja valitaan viivan lopetuskoordinaatiksi -20, -30. Klikataan, eli viivan pituudeksi tuli nyt yhteensä 30 mm. Oleellisin ero tuohon profile-työkaluun on se, että tämä työkalu ei enää automaattisesti lähde vetämään uutta viivaa, vaan me joudutaan määrittelemään jälleen uusi aloituspiste ja lopetuspiste. Eli oleellinen hyöty tällä työkalulla profile-työkaluun verrattuna on se, että jos me halutaan esimerkiksi lähteä vetämään tästä 3 katkonaista viivaa, niin se onnistuu tällä line-työkalulla paljon kätevämmin. Palataan takaisin tähän meidän alkuperäiseen asetelmaan, eli valitaan tämä line uudestaan täältä, kaksoisklikataan. Ja valitaan täältä lähtöpisteeksi tämä edellisen viivan lopetuspiste, klikataan. Ja nyt me haluttaisiin tämä seuraava viiva vetää 8 mm ylöspäin, mutta se ei onnistu, koska tämä meidän kursori seuraa tätä meidän 10 mm välistä ruudukkoa. Ja tapa, miten me saadaan piirrettyä meille 8 mm pituinen viiva, joko klikataan täältä tai painetaan tabia muutaman kerran, niin me päästään tänne syöttämään tämä meidän viivan pituus, eli length. Otetaan 8 mm ja painetaan tabia. Ja nyt me nähdään täältä, että meidän viiva on määritelty 8 mm pituiseksi, riippumatta mihin suuntaan me tätä hiirtä lähdetään viemään. Joten se pystyy suoraan ylöspäin, niin kuin me alun perin haluttiinkin. Klikataan vasemmalla. Nähdään myös, että tällä tavalla se mitoittaa tämän meidän viivan automaattisesti 8 mm. Valitaan seuraavan viivan aloituspisteeksi tämän edellisen viivan lopetuspiste, eli koordinaatit -20 ja -22. Klikataan. Annetaan tabia nyt yhteensä 3 kertaa ja syötetään seuraavan viivan pituudeksi 75 mm ja painetaan tabia. Syötetään seuraavaksi tähän seuraavaan laatikkoon, eli A niin kuin angle. Syötetään siihen 0 astetta ja painetaan tabia. Me nähdään, että tähän tuli taas tämmöinen aikamoinen härdelli näitä mittoja, mutta ei anneta niiden häiritä meitä, vaan jatketaan täältä tekemään seuraavaa viivaa. Ja tosiaan tässä ohjelmassa ja ihan matematiikassakin, niin 0 asteen kulma on määritelty suuntaamaan kello 3, eli 90 astetta olisi silloin pysty suoraan ylöspäin, eli kello 12. Mutta klikataan taas vasemmalla tästä edellisen viivan loppupisteestä ja viedään se suoraan alaspäin. Viedään seuraava viiva koordinaattiin 100 -30. Siitä seuraava pysty suoraan, viedään 5 ruutua ylöspäin. Valitaan alhaalta tämmöinen työkalu kuin hän. Ja nyt me voidaan klikata ihan mihin tahansa täällä sketsissä, niin me voidaan liikuttaa tätä meidän ruutua. Nopeampi tapa on tosiaan painaa vaan hiiren 3. painiketta, niin saadaan sama asia tapahtumaan. Mutta tosiaan me ei tällä line-työkalulla voida tehdä paarata, joten me joudutaan valitsemaan sille erillinen työkalu, joka löytyy täältä Circle-työkalun alta. Eli painetaan tässä
oikeassa alanurkassa näkyvää pientä nuolta, jonka jälkeen me saadaan kaikki nämä sen alta löytyvät työkalut näkyviin. Ja valitaan kaaren tekemiseksi tämmöinen työkalu kuin 3-point arc. Ja klikataan se käyttöön. Käytännössä miten tämä työkalu toimii on se, että me valitaan 3 pistettä, jonka kautta tämä kaari kulkee. Ja se kulkee ne siinä järjestyksessä, kun me valitaan. Eli jos me valitaan täältä ensimmäiseksi pisteeksi 100 ja 20, seuraava piste 70 ja 50 ja kolmas piste 40 ja 20. Ja näin me ollaan saatu tämä meidän kaari tehtyä. Käydään hakemassa täältä meidän line-työkalu, kaksoisklikataan. Tätä viivaa 2 ruutua alaspäin. Siitä vasemmalle 80 milliä. Ja nyt me tehdään se pieni viiste tänne loppuun, eli valitaan nämä 2 vastakkaista kulmaa. Noin. Ja vielä viimeinen viiva tänne loppuun. Noin. Ja panetaan keskiä, päästään pois tästä meidän työkalusta. Ja nyt me voidaan täältä alalta valita tällainen toiminto kuin Fit All In. Klikataan. Ja näin me saadaan tämä meidän koko piirros mahdutettua tähän meidän näytölle. Ja joo, meidän piti vielä se reikä piirtää tonne, eli mennään tänne oikealle täältä. Painetaan sitä pientä pikkunuolta tästä sivusta. Valitaan täältä tämä circle. Valitaan keskipisteeksi 70 ja 20. Ja säteeksi me halutaan 15 milliä, eli painetaan tabia 3 kertaa ja päästään tähän radiuskenttään. Pyöritään 15 milliä ja tabia. Sen jälkeen tiedosto voi tallentaa, eli Ctrl S ja annetaan tiedostolle nimi. Ja noin.